Apex 1 testilenkki 3. 2 ensimmäistä jäi vähän lyhyeksi, mutta tulipahan tehtyä. Tällä hetkellä voimansiirrolla on ajettu 25 kilometriä ja se on täysin äänetön. Vähän lonksahtaa ketju, kun vaihtaa ratasta ja kahva lonksahtaa, mutta ketju ja eturattaa ja pakaliitokset on täysin äänettömiä. Renkaan suhina kuuluu. Niin jos tuosta sain vähän kuvattua, niin näin menee raskaammalle, kevyemmälle 1, 2, 3. Helppo homma. Ilmanen uudis. Siinä on raskaampia, kevyempiä ja 2 kevyempää. Näin. En tiedä näkikö siitä. Kyllä siitä sen näki. Mitä tarvitsee. No niin. Sitten Kampiavina lanseeraama nopea lyhyt välikommentti, niin tämmönen asia on huomannut, että Shimano ja KMC:n ketjuista on tehasrasvat eli liisterit pestävä ennen kuin asennat paikalleen, jos aiot harrastaa ulkopyöräilyä. Ramin ketjuissa niin on rasva käy ensimmäiseen pesuun asti. Se ei tarraa niin hirveänä tavaraa kyytiin. Mitä 2 edellä mainittua, joihin tarttuu kaikki transitista pienemmät, mitä täällä hiekkateillä voi vastaan tulla. No hevosta ei ole vieläkään tarttunut ketjuun, mutta tämmönen. Nyt taitaa tulla sellainen niin kutsuttu lätäkkölenkki. Säästellään vähän ketjun pesieltä tunteja. Ei oleta niin nopea. Mutta ketjun ensipesua odotellessa. Väkisinhän tässä vähän voi roiskua. 1,5 vuorokautta tullut vettä niin tehokkaasti, ettei sekään ole sopinut. Niin kuin näkee, sitä on maapallon pinnassa. Vielä tähkeä. Saa nähdä, pääseekö pitkoksia pitkin särkille. Vaihoin vielä niihin Remontesi XT-yhdistelmäpolkimet. Vaihoin niihin piikkipuolelle
sen verran pitkät ruuvit pystyy, että jos niillä ruopaset jalakaan, niin helposti saa semmoiset keskussairaalatasoiset vammat. Varmaan senttimetereikään. Pitäisi olla kunnon läteille tarvitut kengät. Mutta toisella puolella on lukot. Niillä on näin tasamaalla paljon kielti ajaa. Ei ole susi hukkaneen verrattanut kantaa. Mitäpä luulet? Ei ne uskalla tänne tulla. Lampahia. Pää. Sitten. Ennen kuin pyörä kaatuu, niin laitetaan se kunnolla pystyyn. Jostain syystä putosi kamera äsken. Ei se kyllä vissiin kuvannut mitään. Putosi se siitä. Kumpihan näistä oli viisampi reitti. No ei vissiin ainakaan tämä. Mennään silti. Täällä voi olla vähän hiekkaisia kohtia. Voi ehkä mennä. Niin märkää. Kävinpä tuurissa, että täällä on hyvä polku ja mulla on hyvä polkupyörä. Vitsi. Kyllä mä aion märkää. Mahdoton. Kippurasarvella ei tarvi arpoa osuuko puuhun. Tai siis voi osua, mutta jos tanko osuu puuhun, niin kyllä se on heti